Ja hienosti aloittaa Koretti Kulmonen tätä täydellä. Erinomaisen vetää myös Terminaattori Jukka Narno ja sieltä tulee ihan täysveto, eli Kulpulu. Esimerkiksi Juha Linna vetää myös Kulpullin. Alussa on mukana, toivotaan, että ensi viikolla sitten tuonne kotikisaan pääsee mukaan, kun kilpaillaan Lappeenrannassa. Hunter on avauskilpailussa kolmas, viimeksi kakkonen, ja olisiko nouseva käyrä, ja tänään tulossa sitten jopa voitto. Ja näin hienosti myös Hunter vetää täyden vedon, eli Kulpullin. Onnia ihan usein, sitä minkä täällä menetänkin, en saisi takaisin. Kesä on muuta, en ja hieno se vaan kuljetti kolmonen, eli vetää tuon yli 110 metrin, eli Kulpullin myös tässä pull-offissa. Ja näin sitten Esimplillä Juho Linna sieltä liikkeelle. Kilpailu siinä käy vetämässä myös Hot Hunter Kulpullin. Ylös hyvä yleisö. Poljetti kolme ja Jukka Laitamäki.
Ahraa.